Terve kaikille! Aito tahtoo näin maanantain ratoksi, että luettelen hänen psyykkiset sekä psykologiset ja neurologiset diagnoosit suullisesti teille. Joten autan häntä siinä. Aloitetaan! F25-00-skitsoaffektiivinen häiriö, maaninen muoto vain samanaikaisia mieliala- ja skitsofreniaoireita. F25, 01 skitsoaffektiivinen häiriö, maaninen muoto yhtäaikaisia mieliala ja skitsofreniaoireita, skitsofreniaoireet jatkuvat pidempään kuin mielialaoireet. F25, määrittämätön skitsoaffektiivinen häiriö. F29 määrittämätön, ei-elimellinen psykoottinen häiriö. F42, nolla pakkoajatuspainotteinen pakkooireinen häiriö. F43, yksi traumaperäinen stressihäiriö. F61, nolla sekamuotoiset persoonallisuushäiriöt. F84, viisi Aspergerin oireyhtymä. F90, nolla aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriö. Aiton tutkimukset jatkuvat yhä edelleen, häntä tutkivat tahot kuvailevat häntä sanalla poikkeuksellisesti toimiva.